Haluaisitko roolin Disneyn uuteen Vaiana 2 elokuvaan? Nyt sulla on mahis. Kaiva esiin sun sisäinen ääninäyttelijäs, vedä nää seuraavat vuorosana ja duetoi tämä video. Paras esitys valitaan ääninäyttelijäksi elokuvaan. Sä oot Vaiana ja sun vuorosanat on vihreälle. Sä aloitat, mä oon Maui ja mun vuorosanat on sinisellä. Nyt mennään. 3, 2, 1. Muuntautuja, tuulen ja meren puoli olen Vaiana. Sankarimiesten. Mitä? Siis tarkemmin, mä oon Maui, muuntautuja, tuule ja meren puolijumala, sankarimiesten. Ja anteeksi, keskeytin. Aloita alusta. Minä olen. Yksi juttu vielä. Anteeksi. Ja naisten. Miesten ja naisten. Joo, olen. Ei ole erottelua. Maui on kaikkien sankari. Hienosti menee. Mitä ei, minä tulin kun... Niin tietty, joo. Sat. Joo. Maulla riittää aikaa kaikille faneille. Silloin kun kirjoittaa linnuilla, se on kuin twiittausta. Mahtavaa. Lisätiedot löytyvät alta.